Koskisen julkaisi tänä aamuna Q1-raporttinsa ja haastattelussa tuttuun tapaan toimitusjohtaja Jukka Pahta. Tervetuloa Jukka. Kiitos. Aloitetaan tuosta q Mitkä oli teidän kohokohdat ja missä kohtaa jäi sitten parannettavaa? No ehkä se kokonaisuutena voidaan ajatella, että se kokonaiskannattavuus oli, oli kuitenkin sillä tasolla, että voidaan ajatella, että se oli ihan hyvä saavutus, eli siihen voi olla tyytyväinen. Tietysti liikevaihto laski ihan merkittävästi. Hyvä kuitenkin muistaa, että meillä on alla kohtalaisen vahva vertailukvartaali. Tietysti semmoinen niin lowlights, no oikeastaan kaksi asiaa siinä on. Toinen on tietysti se, että me ollaan jonkun verran takamatkalla siinä sahan ylösajossa. Siitä varmaan tulee sulla kysymyksiä myöhemmin, mutta sitten toinen tietysti tämä yleinen lakkotilanne, että ei se pelkästään meille vaan koko Suomen kansantaloudelle, niin, niin tolone lakkoilu, niin, niin tota, se ei ole millään tavalla hyvä asia. Ei ole. Ei. Tota, jatketaan sitä Järvelen ylösajosta niin hieman takamatkalla, mutta kirjoitit tuossa katsauksessa, että kvartaalin loppua kohti pääsette ja. suunnilleen päivätuotantotasolle, missä pitäisi ollakin. Ja. Missä ollaan just nyt ja toisaalta onko kaikki takuajoit ja muut vastaavat saatu tehty. No siinä aletaan olemaan hyvin loppusuoralla niiden niin luovutukselle, Tai sen on luovutettu jo tavallaan silloin aikaisemmin syksyllä, kun tehtiin nämä 60 80 sitten ihan lopulliset takuajat on tehty tässä nyt alkuvuonna ja ollaan siinä vaiheessa, että ne on nyt takanapäin. Tietysti sitten niin kuin takuuperiodit ja, ja siihen liittyvät velvoitteet toimittajalla edelleen on ja, ja tota, nyt niin kuin niitä ongelmia, joita siellä, siellä niin kuin vielä kuitenkin jonkun verran on, niin sitten tehdään takutöinä. Me ollaan siinä tilanteessa, niin kuin siinä kirjoitinkin, että me otettiin jaksoa loppupäästä, päästiin lähemmäksi niin kuin päivätuotantotasoa. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin julkisestikin, niin, niin mehän ollaan niin kuin asetettu kahdelle vuorolle tietty päivätavoite ja Nyt me ollaan tilanteessa, jossa me ollaan kolmea vuoroa hyödyntäen pääsemässä kohti sitä kahden vuoron päivätuotantoa. Eli siinä on vielä käppiä. Se hyvä puoli on se, että kun me katsotaan sitä, niin sehän on hyvin pitkälti automatisoitu se linja ja, ja tavallaan ne lisäkustannukset siitä lisävuoroista niin on kohtalaisen maltillisia siihen, siihen niin kuin tuotannon ja, ja sitä kautta generoitavan liiketoimin, liikevaihdon määrään nähden. Se kestää kyllä näitä vuoroja nyt ja meille olennaista on vaan nyt saada se tuotanto sieltä ulos ja, ja sitten tullaan varmasti tilanteeseen sitten jossain kohta, kun vuorotuotannot on tietyllä tavalla, että me voidaan sitten ruveta pudottelemaan sieltä myöskin niitä lisävuoroja pois. Miten sitten noiden... Uh taloudellisten tavoitteiden osalta, mm. tavoitteita 80 miljoonaa tai investoinnilla Joo. hyötyjä. Mm. Missä nuo run rate mielessä pitäisi mm. tuossa loppuvuodessa mm. olla menossa, kun pääsette eteenpäin? Tässä no lopuodessa. kyllä me lähdetään siitä, että me tullaan niinku niihin tavoitteisiin pääsemään. Ja, ja nyt tietysti niinku niiden mitta, me, me tota, meillä on mittarit niihin ja, ja me katsotaan, että me saadaan sinne sellainen selkeä mittaustapa, että me voidaan itsellemmekin varmistaa se, että mennään oikeaan suuntaan. Mutta se mittaaminen tilanteessa, jossa me ollaan niin kuin kuitenkin välillä semmoisessa niin kuin, epästabiilissa, niin kuin tuotannon tehokkuuden näkökulmasta epästabiilissa tilanteessa, niin se, se mittaaminen ei välttämättä anna ihan niin kuin semmoista sanotaan niin kuin, No, stabiilin tuotantotilanteen kuvaa. Eli meillä on valmiudet sitten, me seurataan niitä ja meillä on valmiudet sitten katsoa, että missä kohtaa me ollaan niissä tavoitteissa, mitä me haetaan. Ne indikaattorit, mitä me katsotaan ja mitkä on ollut meille niin kuin se motiivi sille investoinnille, niin ne on kaikki edelleen valideja ja, ja meillä ei ole niin kuin mitään syytä tässä vaiheessa uskoa, etteikö me niihin päästä. Eli, eli kyllä, mä niin kuin lähtisin siitä, että, että niin kuin kesäloman, kesälomakauden jälkeen siellä niin kuin kolmas kvartaali loppupuolella, niin jos me ei olla niin kuin run rate mielessä niissä tavoitteissa, niin, niin, silloin, silloin tietysti me o, niin ollaan, pitää olla pettyneitä siihen. Selvä. Tota, jatketaan, niin miten toi markkina pää? Siellä on uutisvirrasta tullut vähän positiivisimpaa kommentointia tuosta hinnan, hinnan, kehityksestä, ja nyt alkaa tämä niin se mm. kesäsesonkin mm. olla lähellä, jos ei ole käsillä, niin miten te näette tuon niinku hintakehityksen kesää kohti ja vastatko kuin ykkönen odotuksia? No kyllä me ollaan, siis jos me katsotaan meidän ennusteita, mitä me laitettiin hinnoille sekä ykkösellä että kakkosella, mun mielestä me ollaan aika hyvin menty niitä ennusteiden mukaan, että kyllä sillä tavalla meidän odotuksia on vastannut. Jos muistelee viime vuonna, mitä tapahtuu Q2, niin, niin mehän siinä raportissakin silloin kirjoitettiin siitä, että niin oli kauppoja tehtiin ykkösellä nouseviin hintoihin ja sitten niinku tavallaan markkinat kuitenkin kylmeni ja sitten kakkoskvartaalin aikana sitten tavallaan spottikauppa alkoi olemaankin pehmenemään, suuntaan se hinta. sellaista tällä hetkellä ei ole vielä näköpiirissä, eli, eli mennään niillä q hinnoilla, niin jotka on ylöspäin mennyt. Eli, eli sinänsä niinku tilanne näyttää siinä mielessä niin kuin varovaisesti positiivisemmalta. No miten sitten, jos päätään tuonne levyteollisuuden puoleen, niin millä, miltä siellä markkinatilanne mm. näyttää noin niin kuin hinnoittelun osalta ja mm. sitten toisaalta mm. myös raaka-aineen yeah. eli koivutukin osalta? Yeah. No raaka-ainehan, siis ihan julkiset tilastotkinhan se näyttää niin koivuraaka-aineen, niin, koivu niin kuin hintahan on lähtenyt laukoille tuossa jo jonkun aikaa sitten ja, ja niin kuin noussut voimakkaasti ja täytyy ja tietysti toivoa, että se se rauhoittuu, ei oikein sellaisia perusteita enää ole, kun katsoo, kuinka paljon se on sieltä noussut. Öö, markkinat sinänsä, niin kuin, mitä tuossa äskenkin puhuin siitä niin kuin markkinatasapainosta, niin se on edelleen fakta, että, että tota, siellä on se kysynnän ja tarjonnan välinen epäbalanssi. Tietysti kun yleinen aktiivisuus on alhaisemmalla, niin se tasolla niin se paine sille epäbalanss, siinä epäbalanssissa on alhaisempi, mutta jos markkinat lähtee <coughs> elpymään, niin niin kyllähän se silloin tarkoittaa sitä, että se paine aika nopeasti kohdistuu taas lisäkysyntä, niin lisäkysyntä volyymeihin, joita ei ole välttämättä tarjolla. Eli, eli mä näen, että siinä se semmoinen niin lähtöherkkyys siinä hinnoittelupuolellakin mm. sitten voi olla, voi olla hyvä. Meille, meidän tuotteissa niin, niin meidän koivuvanerituotteiden hinta on pysynyt stabiilina ja, ja tota, sillä tavalla voidaan olla siihen tyytyväinen, että, että se mitä me myydään ja, ja tuotetaan, niin pystytään myymään hyvällä hyvällä tasaisella stabiililla hinnalla. Sitten kysyntäpuolella, niin kuin kommentoitiin tuossa raportissakin, niin lastulevyn puolella niin se on lähempänä rakentamista. Tietysti kun se menee kiintokalusteisiin, keittiöihin ja näin poispäin, niin, siellä se tilanne edelleen jatkuu, että, että se markkina ei ole, ei ole niin kuin, tai sanotaan näin, että me, ei, ei tulla tuottamaan niin kuin täydellä kapasiteetilla, että sen verran se vaikuttaa siihen sitten. Tällä koivupaneerin puolella Tosiaan tämä tarjontarajoite Venäjän tarjonnan poistumisesta johtuen on olemassa. Ja noin vuoden päivät on kuitenkin niin kuin raportoitu, mm. että ne pakotteet, mitä venäläisille koivuvan erille on asetettu, niin vuotaa. Mm. Äh, eikä nämä sanakäänteet ole ainakaan niin mm. äh, maltillistumassa, jos katsoo mm. eri kommentaattoreita. Niin, äh, miten te näette tämän tilanteen? Onko viranomaiset saanut mitään tehtyä ja vaikuttaako se, se, se tota, Koskisen markkinoille? No... Kyllä me niin kuin ollaan se nähty, että se on oman tovinsa vienyt, mutta että nythän sinne on asetettu tulle ja Kasakstanille ja Turkille. Ja näähän on ne pääkanavat, mistä sitä on tullut. Ja, ja ne tullit tietysti tarkoittaa sitä, että niiden niin kuin hinta ei ole enää niin kilpailukykyinen markkinoilla, ja, ja sitä kautta tietysti sen pitäisi vaikuttaa siihen kysyntään. Eli se on hyvä asia, se on vienyt oman tovinsa, ja nyt täytyy vain toivoa, että ne, ne tullit niillä on oma vaikutuksensa. Sitten tosiaan puhutaan siitä, että Kiinan, Kiinan tuonnillekin tulisi vastaavia tulla, ja joka tietysti edelleen olisi hyvä asia. Mutta niin kuin tuossa äsken sanoin, niin, niin se on iso markkina, 2,5 miljoonaa, on se sitten sanotaan 2 miljoonaa tai 2,5 miljoonaa riippuen nyt nykyisestä kysyntätilanteesta, se on iso markkina, siellä on iso vaje ja meidän tuotantovolyymit on kuitenkin niin kuin kymmeniä tuhansia kuutioita. Alle, alle tuota 100 000 kuutiota, niin reilusti alle 100 000 kuutiota, niin mehän pystytään löytämään sieltä se kauppa niistä asiakkuuksista, jotka meille on tärkeitä, on lähempänä meitä. Ja, ja siellä semmoinen niin kuin niissä tuotealueissa, joita me tarjotaan, jotka on kuitenkin korkeamman laadun, korkeamman hintapisten tuotteita, niin siellä se semmoinen ihan niin kuin Hedon kilpailu tämmöisen vuotovolyymin kanssa, niin äh, ei ole tähän sakka meille ollut semmoinen iso kysymys. Cool. Mennään sitten tuonne strategian puolelle, mitä päivititte tuossa keväällä ja Joo. kerroitte sen tuloksista. Niin Monesti matka on mielenkiintoisempi kuin lopputulos. Mm -hmm. Mitkä oli teidän hypoteesit, kun lähditte strategiaprosessiin ja toisaalta havainnot strategiaprosessin aikana niihin liittyen? No se on hyvä kysymys kyllä ja se on ollut aika pitkä prosessi sinänsä, että meillä on ollut niin kuin, tavallaan semmoisia aiheita mitä me ollaan tässä työstetty vuosien varrella ja, ja mietitty, että miten ne niin kuin niputtuu ja nivoutuu yhdeksi strategiaksi. Ja tämä on ollut oiva tilanne tehdä se sillä tavalla, että me ollaan yhdistetty vastuullisuus ja, ja sitten niin kuin, meidän liiketoimintastrategia yhdeksi. Vastuullisuushan nousi meille jo silloin siellä listautumisen yhteydessä tavallaan ehkä jopa semmoinen pieni oivallus oli siinä se, että se vastuullisuuskulma meille niin kuin yhtiönä niin on hyvinkin kiinnostava ja tarjoaa mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Totta kai on omat uhkansakin, jotka meidän pitää toiminnassa ottaa huomioon, mutta että se kenttä, tavallaan se niin kuin mahdollisuuskenttä on suurempi ja, ja nyt me ollaan nivottu se, että se on ehkä yksi oivallus, että se vastuullisuusstrategia itse asiassa menee hyvin pitkälti käsi kädessä ja tukevat toisiansa. No sitten toinen asia on se, mitä tuossa äsken puhuinkin sitä, että me ollaan puhuttu paljon siitä, että me ollaan integroitu toimintamalli, mutta sen ehkä se, nimenomaan sen sydämen roolin korostuminen, eli sen sahauksen rooli, kilpailukykyisen sahauksen rooli ja sen niin kuin teollisen logiikan ymmärtäminen siinä, niin kuin siinä me kutsutaan niin kuin fly, flywheel on se tavallaan se mekaniikka siinä, joka ruokkii itse se tavalla, niin sen löytäminen siinä ja ymmärtäminen, että itse asiassa tämä on se, jos me, jos me näissä tässä perimetrissä niin kuin meidän strategiaa kehitellään, niin se on se logiikka, joka, joka on niin kuin hyvä tässä strategiassa ottaa. Eli, eli se on varmasti yksi semmoinen keskeinen ahaa elämys siinä ollut. Ja, ja Sitten me ollaan tehty paljon yhteistyötä hallituksen ja johtoryhmän välillä tämän, tämän strategian valmistelussa ja, ja se on mun mielestä ollut myös erittäin hedelmällistä. Meille tuli hallitukseen jonkun verran vaihdoksia viime vuonna ja, ja tota, mun mielestä tämä prosessi itsessään on ollut sillä tavalla hyvä, että me ollaan löydetty yhteinen ymmärrys siitä, että mitä me ollaan yhtiönä tekemässä. Taloudelliset tavoitteet piditte ennalla ja salatetaan sitä liikevaihtopuolesta, eli 500 miljoonaa euroa 27 mennessä, niin tämä vaatii selkeästi yritysjärjestelyä. Mm. Miltä sillä kentällä nyt näyttää mm. noin niin kohteiden kysynnä ja tarinan näkökulmasta? No jotenkin mulla on semmoinen fiilis, että kyllä se tarjontaa on. Ja, ja tota no, niin sitten se on vaan kysymys siitä, että onko sitä, onko sitä kysyntää ja sitten tietysti aina kaikessa, että kun puhutaan jonkun sopimuksen tekemisessä, niin on sitten kysymys sitä, että millä arvoilla asiat liikkuu eteenpäin. Et kyllä musta tuntuu, että niin kuin mehän nähtiin se jo silloin, oliko se sitten 22 vuonna ja siitä eteenpäin, niin Suomessa on muutama saatelusuusyhtiö vaihtoomista ja ja, ja musta tuntuu, että se semmoinen samanlainen dynamiikka kyllä edelleen on, että, että tota, se niin kuin potentiaalia transaktioille kyllä siellä on. Jäämme seuraamaan siinä etenemistä. Sitten kannattavuuspuoli yli 15 prosenttia käyttökato, että yli syklin, niin millä keinoilla tähän mennään? Sanotaan nyt referenssiksi tosta vuosi 2023, niin 12 prosenttia mm. se, on, piirtein. se on, Se on, kova tavoite. se on kova tavoite, se on selvä juttu ja, ja tota noin, niin kyllä se lähtee siitä, että, että Ensinnäkin, niin kun se on ylisyklinen, niin meille tulee vaiheita niin kuin meidän Kaidanski on tälle vuodelle, niin tulee vaiheita, jotka on vähän sen alapuolella, mutta sitten varmasti tulee jotain semmoisia vahvempia periodia, jotka nostaa sitä keskiarvoa. Ja, ja tota, se semmoinen, niin kuin olen aina sanonut, että meidän markkinat, kun ne on kasvavat, niin meillä on semmoinen positiivinen kulmakerroin ja sitten se niin kuin, syklisyys on siinä kulmakertoimen ympärillä. Ja, ja tota, se on meille potentiaalinen markkina tehdä se semmoinen keskimääräinen hyvä kannattavuus, että kyllä se sieltä tulee. Levyteollisuuden tuotteiden jatkokehittäminen, sen kannattavuuden ylläpitäminen ja sitten äh, niin kuin tämän tehtyjen investointien, äh, niin kuin tämän sanotaan tämän äh, meidän sahateollisuusinvestoinnin jatkohyödyntäminen, eli ne niin kuin lisäkasvuelementit, jotka pystytään rakentamaan sen saman investoinnin päälle, niin se kannattavuus kannattavuusvipu on aika kova itse asiassa. Eli kun saadaan ensin se pohja kuntoon ja sitten otetaan siihen lisää volyymia, niin se kannattavuus on keskimääräistä kannattavuutta tukeva. Eli, eli nämä on ne keinot ja sitten tietysti mahdollinen yritysosto, niin sen mukanaan tuomat synergiat. Selvä. Tuossa strategiaesityksessä niin väläytitte myös mahdollisuutta investoida uusiin mm puutuotteisiin, ja mm. nyt ei välttämättä tälle strategiakaudelle mm. ehdi taloudellisia tuloksia tuoda, mutta erittäin kiinnostavaa mm. pitkällä tähtäimellä. Mm. Niin voitko yhtään avata tätä, mistä on kyse? <laughs> no en hirveästi, hirveästi, voi sinänsä. Totta kai me ollaan katsottu erilaisia vaihtoehtoja, meillä on aika hyviä niin kuin, aihioita ja Ehkä se, mitä tuossa sanoin, niin ne, ne, ne nivoutuu niin kuin tavallaan sen oman teollisen logiikan jatkohyödyntämiseen, eli, eli enemmän mahdollisesti lisäarvoa niihin sivutuotteisiin, mitä me tuotetaan jo semmoisiin tuotteisiin, sitten jotka pidentää sitä hiilen sitovuutta, joka meillä oli yksi vastuullisuusmittarikin, että, että halutaan lisätä sitä osuutta meidän puun hankinnasta, joka menee pitkään hiiltä sitoviin tuotteisiin. Eli, eli tällä logiikalla ja, ja tota, sitten katsotaan sitä ja niin kuin kiertotaloutta, niin kuin kiertotalouteen liittyviä, biokiertotalouteen liittyviä ratkaisuja, mutta, mutta tota, esiselvitysvaiheet on tällä hetkellä niin kuin siinä vaiheessa, että mitään sen suurempaa konkreettia en, en viitsi tässä vaiheessa sanoa vielä, koska siellä on aika monta semmoista rajoitettakin näissä tämän tyyppisiin investoinnissa, jotka pitää ymmärtää aika hyvin ennen kuin, ennen kuin sitten päätöksiin päästään. No, Jäämme sitä odottamaan. Esititte tuossa myös joitakin tavoitteita jo vastuullisuus, vastuullisuuteen liittyen, muun muassa omaan toiminnan päästöjen alentamiseen. Aiheuttaako nämä tavoitteiden saavuttamisen tähtävät toimet koskiselle investointitarpeita, mihin sijoittajien kannattaisi varaa lähivuosina? No mun mielestä niihin ei siis sillä tavalla mitään massiivisia ei tule. Mehän, meillähän on se hyvä lähtökohta, että meidän omat päästöt on tälläkin hetkellä erittäin alhaiset. Eli, eli, meidän tyyppinen toimija, niin meidän hiilikädenjälki on melkein kolme kertaa suurempi kuin hiilijalanjälki. Ja se johtuu siitä, että meidän toiminnan niin CO2-päästöt on suhteessa esimerkiksi liikevaihtoon, niin ne on, ne, on, ne on, todella pienet. Eli tavallaan nyt se tarkoittaa sitä, että millä me saadaan ne pienet vielä pienemmiksi. Ja meillähän on esimerkiksi meidän äh, niin kuin prosessilämpöön liittyvä energiatuotanto on nyt jo 97-98 prosenttisesti äh, biopolttoainella tuotettu, mutta meillä on siellä vielä esimerkiksi varavoimakattiloita, jotka toimii kevyellä polttoöljyllä. No, mitä me tehdään niille kattiloille? Voidaanko me ne konvertoida tavalla tai toisella niin kuin vihreäksi ja vihreitä että käyttäviin, jos me näitä pystytään tekemään, tai sitten joku tehdaslogistiikan, niin kuin tehdaslogistiikan sähköistämiseen liittyviä asioita, niin niillä on itse asiassa niin kuin aika suurikin merkitys siihen meidän omaan pieneen jälkeen, hiilijalanjälkeen, sitä kautta niin kuin tähän tavoitteeseen pääseminen mun mielestä ei vaadi mitään isompia, isompia, isompia investointeja. Sitten tietysti, että jos me lähdetään laajentamaan jotain tuotantolinjaa tai muuta vastaavaa, niin niihin sitten yleensä varmasti sitten jonkunnäköinen energiaratkaisukin liittyy, joka sitten, sitten on toinen kysymys. Kiitoksia Jukka haastattelusta ja menestystä strategiaa kautta. Kiitos Antti.